tuli potkupukko. No ilmeisesti tuohon lauantai-iltaan vaan. Verran komeet, eikä tuli laittaa ralli. Nelikaaris flottii. No hemmetti. Saa nähdä sitten kenen päälle tää mahtuu. Rohe Rotsi. Kyllä. Täältähän tää niinku vauhin salaisuus löytyy täältä. Joo. Tämmöset, kun juotan boksiin, niin tota, kyllä tulee kun voitto tai podium vähintään. Jahas, täyden kympi persimies. Joo, tämmösen ne VR-miehet on. No niin, tunturiralli on tässä käynnistymässä ja kohta mennään. Joo, tää on viimeinen vuorokausi on nyt kökkimistä ottelua, mutta enää ei kauan. Kohta päästä reitille ja saadaan näyttää mitä osataan. No mitä me osataan? Saattaa taikuri itsekin hämmästyä. Mikko Eskelinen ja Arto Kapanen Jyväskylän ja Petäjäveden urheiluautoilijoista ovat Mitsu Lancer VRC:llä lähtölavalla. Myöskin Riihivuoren laskettelu keskusvauhdissa mukana. Meillä on tänne lukot päällä, lämpöt, puhaltet päällä. Kaikki on päällä. Kaikki on päällä. Pannaan tänne kohtelemaan näitä muitakin päälle. Ykkönen päälle, paukut päälle ja... Meno päälle. Sisältä pumppu, oikea eri plus, nyppy 4, vasen eri miinus pitkä, kirraa vähän lopussa, yli 4, oikea helppo, pitkä nyppy täys 100, lyhyt vasen helppo, 6, nyppy oikea eri plus pitkä, lopussa sisältä, 4, lyhyt vasen eri plus, 100. Pikkunyppy 6. Pikkunyppy 3 vasen eri, 4. Varo, oikein nopee yli. Vaseeri plus 8. Nyppy täys 160. Tuplanyppy täys 120. Huomio pikku nyppy jatkuu. Nyppy vaselata 4. Oikee K. Pikku nyppy vaselata 4. Oikee K. 5. Ei paljon koivoa tohon enää tulla. Vasee K yli. Nyppy täys. 250. On tiukka putka vielä. Pikku nyppy täys 270. Nyppy 8, varo vaseeri miinus pitkä. Se on tuo viimeinen nyppy. Joo, nyppy 8, varo vaseeri miinus pitkä. 260.
maali. Oikein helppo. Kiitos Mikko. Netti, hyvä pätetään tähän. Kyllä. Vittu hyppäs pahasti, mutta niin, jos olisi katkenut tuommoinen tavainen Mitsubishi siinä. Kyllä. No niin, taikuri, sitä on tempu täytetty. Hieno. Joo, tehtiin semmoinen tempu, että taikuri itsekin hämmästyy. Saakeli, tunturi, yleiskilpailu vitonen ja luokan kolmonen. Anna tulla nyt. Ihan mukavaa hommaa tää ralliautolla on. Ja eipä tee kauhean monta ukkoa olla tällä vuosituhalla, millä voisi tehdä SM-osakilpailun podiumia rata- ja rallipuolelta. Että niin, pääluokis kuitenkin. Tässä luokassa meidän oikein varsinaiset tekijät ja sanottaisiko niin, että ikä on miehillä sen verran kuin aikuisella pitää ollakin. Mikko Eskelinen Jyväskylän UA, Arto Kapanen Petäjäveden UA, Mitsu Lancer VRC. Madcrock juomat plus pikahuolto, Karting Club muun muassa vauhdissa, mukava. Heikko perkele, vittu, kisantaa. Kiitäkin. Vittu perkele, saa.